Ostit sitten kuulemma uuden auton. Ostin joo, semmosen hienon tumman sinisen farkkumalli. Ihan tämän vuoden malli oli komea peli. Ja mahtaa kulkea kova. Liian kova kulki! Ajo saman tien naapurin seinäsi! Sinne jäi! No miltä sä nykyään sitten ajat? Vaimon autolla yritän körryttää. Vaimo! Semmosella matolaatikolla kauppakäsi! Ei vie piisaa! No ei vie mitään muutakaan! Ajoin sen Kuusakoskelle suoraan! No etpä taida nykyään sitten ajella enää paljon muuta. Mene polkupyörällä! Mitä se sulle kuuluu? Ei minulla autoa! Mulkku! Hei, tuu sit pelataan sun vuoro. Kyllä sillä polkupyörällä pääsee. Mulla on tandemi sitä paitsi.